self-aid project, and 15 bands will play, including Van Morrison, Elvis Costello, the Boomtown Rats, and this one. Miksi ne nää mahtuu? Pure kunnolla. Vähän tipputaan. No niin, on vähän. Ei se mitään haittaa. No ei haittaa. Näin. On siinä paljon. Mä pyysin. No lypsinä ne luut. Mikä tulee? Kakkako? No. Jaha. Jaha. Otetaan vaippa pois. Mm. Joo. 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 No kädessä kaikka. Mm. Eihän ole tullut jo kakka. Joo. Onks housu se jo? Joo. Eikä? Mm. Ei saa olla. Vätsä, kakan. Käy potalla, kun käy. Vätsä.